Silloinen pappi Hämäläisen Seija Laijalta ehdotti, että pidetään samalla kodin siunaus. Mä en oikein tarkkaan edes ymmärtänyt, mitä se tarkoittaa ja mitä se on, mutta ajattelin, että no joo, okei, ei se nyt ainakaan mikään huono asia ole. Ja kodin siunaus tehtiin ja täytyy sanoa, että se on ollut yksi parhaita asioita, mitä meillä on tapahtunut, tai yksi niiden parhaiten asioiden ketjus semmoinen osa. Ja siitä meni muutama vuosi, kun meilläkin tuli risti seinään. Se on oikeastaan, meillä on vuolukivitakka magneetilla kiinni takassa, vuolukivin magneettista, niin siihen oli helppo kiinnittää ja se on hyvin näkyvällä paikalla. Se kertoo kaikille sen, kuka on Herra talossa. Mulla on viime kerralla, kun olin täällä vajaa pari kuukautta sitten tässä tilanteessa, niin Jumala näytti mulle silloin unessa näyn, jossa silloin kyllä kerron sen, mutta se on pyörinyt siitä lähtien mun mielessä koko ajan ja se teema, eli valo. Ja siinä näyssähän mut vietiin johonkin isoon huoneeseen ja näytettiin taivaalla merkkejä, erilaisia merkkejä ja sitten jossain vaiheessa mulle annettiin palava kynttilä käteen ja mun tehtävä oli jakaa niitä palavia kynttilöitä kaikille siinä huoneessa oleville. Kaikkihan niistä vastaan ottanut, osa oli hyvinkin ylpeitä, halveksien katteli, jotkut otti vastaan, puolisi sammuksia laittoi taskuun, mutta jotkut jäi pitämään sitä kynttilää näkyville. Se valoon ja se valon jakaminen on siitä lähtien tavalla tai toisella ollut mun mielestä koko ajan, että sitä Jumalan valoa meidän pitää jakaa. Ja meidän pitää niin kuin sillä omalla olemuksellaankin sitä jakaa. Ei aina tarvitse puhua eikä julistaa, vaan pelkkä olemus, eleet, pienet sanat, pienet teot. Kaikki on sitä Jumalan valoa ja lahjaa Jumalalta, jota meidän pitää jakaa. Siihen liittyen mulla on tässä aika monta Raamatun kohtaa, mitä haluan täältä lukea. Ja ensimmäinen on ensimmäinen Johanneksen kirje, ensimmäinen luku jae 5. Tämä on se sanoma, jonka olemme häneltä kuulleet ja jonka julistamme teille. Jumala on valo. Hänessä ei ole pimeyttä. Ei ole mitään pimeyttä. Jumala on ollut valo alusta lähtien. Ja ilman sitä Jumalan valoa me eksytään. Meillä on vain pimeys. Jos Jumala ei valoa anna, niin meillä on vain pimeys. Ja sitä miettinyt, että mistä tämä valoteema on alkanut, niin sehän löytyy oikeastaan jo ensimmäisen Mooseksen kirjan 3. luvusta. Eli tuolta luomistapahtumasta, kun Jumala loi maan. 3. jakeesta. Ja Jumala sanoi, tulkoon valkeus. Silloin valkeus tuli. Jumala näki, että valkeus oli hyvä, ja Jumala erotti toisistaan valkeuden ja pimeyden. Mä jotenkin näen, että sieltä lähtien on se valo tullut ihmisten elämään. Ja Jumala on luonut valon ja pimeyden. Sitten tuo Johanneksen kirjahan jatkaa jakeessa 7, että mutta jos me vaellamme valossa, niin kuin hän on valossa, meillä on yhteys keskenämme ja Jeesuksen, hänen poikansa veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Eli aika selkeästi sanotaan, että jos me otetaan vastaan se valo, mitä Jumala meille antaa ja jaetaan sitä, niin meillähän on pelastus siinä sanomassa. Hänen poikansa Jeesuksen veri puhdistaa meidät kaikesta synnistä. Jeesus on antanut oman henkeensä meidän puolesta ja Golgatan ristillä antanut henkeensä, ruumiinsa ja verensä vuodattanut sinne meidän puolesta, kantanut kaikki meidän synnit. Se on jotain niin valtavaa, jota kerta toisensa jälkeen päätyy ihmettelemään. Ei sitä voi edes ymmärtää oikein, kuinka suuri asia se meidän kannaltamme on. Sitten tämä jatkuu 8. jakeesta. Jos sanomme, ettei meillä ole syntiä, me eksytämme itsemme, eikä totuus ole meissä. Jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jos sanomme, että me ole tehneet syntiä, teemme hänestä valehtelijan, eikä hänen sanansa ole meissä.
Meistä varmaan suurin osa on tehnyt sen parannuksen ja mä toivon, että kaikki nekin, jotka ei vielä Herraamme Jeesusta Kristusta tunne, niin ottaa vastaan sanoman ja tekee parannuksen, tunnustaa syntinsä. Jeesus antaa kaikki synnit anteeksi. Ja jos meistä tuntuu joskus, että ei me olla mitään syntiä tehty, niin me ollaan siinä asiassa väärässä. Jokainen meistä tekee syntiä tahtoen ja tahtomattaan, niin kuin Paavali siellä roomalaiskirjassakin sanoo, että sitä mitä minä en tahdo, minä teen. Mutta se on se ihmisen luonto, joka sitä antaa tai pakottaa tekemään, vaikka emme tahdo. Tiedetään kyllä, mikä on oikein, mutta silti meille tulee niitä asioita. Sen takia meidän pitää tunnustaa synnit. Jeesus on kantanut nekin synnit, mitä me ei ole vielä tehtykään. Joka päivä tehdään lisää. Jeesus on kantanut nekin jo sen valtavan syntitaakan ristille. Ja jos me ajatellaan, että me ollaan synnittömiä, niin sehän on vain sitä eksytystä. Ihmisillähän on tapana perustella kaikenlaisia asioita itselleen, eli hyväksyä tavallaan se asia, jonka tietää vääräksi. Perustellaan, keksitään kaikenlaisia selityksiä, että no kyllä me nyt voidaan tehdä näin ja näin, ettei se nyt ole niin väärin, vaikka se oikeasti onkin väärin. Niin synnin kanssa on oikeastaan vielä paljon vakavampaa. Pitää tehdä parannus ja tunnustaa syntinsä, ja koska se on varma, että ne saadaan anteeksi. Ja ottaa vastaan se valo, minkä Jeesus on tuonut maailmaan. Matteuksen evankeliumissa on oikeastaan muutama jae, jotka nyt tähän asiaan erityisesti mua koskettaa. Viidennestä luvusta ja 13 lähtien. Te olette maan suola, mutta jos suola käy mauttomaksi, millähän saadaan suolaiseksi? Se ei kelpaa enää mihinkään muu kuin pois heitettäväksi ja ihmisten tallattavaksi. Te olette maailman valo. Ylhäällä vuorella oleva kaupunki ei voi olla kätkössä. Eli kun me otetaan Jeesus Kristus vastaan ja meillä on velvollisuus jakaa sitä valoa, jakaa sanomaa, evankeliumin sanomaa, niin me tavallaan ollaan näkyvissä, kiivetään sinne vuorelle. Ne, jotka on pimeydessä, ne on siellä laaksossa vielä ja niille meidän pitää jakaa evankeliumia, jakaa sitä valoa. Ja vaikka tuntuu, että nämä on pieniä sanoja eikä näillä ole mitään merkitystä, mutta pienikin valo pimeässä näkyy tosi kauas. Ja kun niitä valoja on tarpeeksi paljon, niin siitä tulee valtava roihu. Sitten tämä jatkuu jakeesta 15, että eikä lampua sytytetä ja panna vakanalle, vaan lampun jalkaan. Ja niin se loistaa kaikille huoneessa oleville. Niin loistakoon teidänkin valon ihmisten edessä, että he näkisivät hyvät tekonne ja ylistäisivät isänne, joka on taivaassa. Kaikki hyvät teot, mitä me tehdään, niin me joudutaan kaikista teostamme vastuuseen viimeisellä tuomiolla, jokaisesta sanasta, jokaisesta teosta. Meidät punnitaan siellä ja tuomitaan. Ja kaikki hyvät teot, mitä me tehdään, niin me tehdään ne suoraan Jeesukselle. Eli ne tulee kaikki meidän omaksi hyödyksi jossain vaiheessa, viimeisellä tuomiolla viimeistään. Ja Jeesuksen kunniaksi ja hänen kunniansa kirkastamiseksi meidän pitää tehdä niitä hyviä tekoja ja kantaa toinen toisiamme ja jakaa sitä valoa kaikille, läheisille, tutuille, tuntemattomille, jokaiselle ihmiselle. Se on meidän velvollisuus uskovina ihmisinä. Mä oon tuon asian kanssa kamppaillut aika kovaakin pitkän aikaa, niin kun, jotka mut täällä tuntee, niin tietää, että on hyvin usein tuolla vaan syrjässä ja hiljaa. Tämä on aika iso ponnistus. Mutta mä oon saanut voiman siihen, että mä uskallan olla täällä ja kertoa näistä asioista, mitä mä itse koen ja itse näen. Tällainen valoasia tähän tällä kertaa. Aamen.